Moi kaikille. Ja oikein mahtavaa päivää täällä Lonnub ja ajattelin nyt vähän täällä kasvoilla taas jälleen kerran. Joo. Tää veikin kun 42/70 annotettua korttia on 1500. Mulla on 36/7. Ääretään gol. Jos me nyt hitto saatais se 1 kruunu. Mä en oo pitkä aikaa, tai mä oon pelannut. Arvatkaa, onko mä saanut? En oo. Vittu kun mä en näe tuolla. Apua. Tää pelaa ärsyttävällä taktiikalla. Eiks tää pelaa niin hiton ärsyttävällä taktiikalla? Meinaan nyt, kun mä puolustan toisen, niin tää käy toisesta. Niin. Okei, nyt tää käytti counteri mun prinssillä. Joten mä käytän tilaisuuden hyväksi. Nyt mä pelaan ärsyttävällä taktiikalla. Vai mun nuolet ei niinku really oikeesti tapa tuota. Miksi tässä sä käytit... Niin no joo. Toi Skarnia, oliko se vielä? Ihmettelin, et miksi tosta toi käytti chapin tohon, mutta sit mä muistetaan, niin se oli se Skarnia. Mä en ymmärrä. Miten mä häviän aina? Se varmaan se johtuu niin tosta mun eliksiä, koska mä en näe sitä. Joo, ei kyllä tyri. Vittu mä haluun sen yhden voiton. Tai yhden crownin. Ai niin. Sen yhden crownin. Commoni. Convermusul horror. Nyt on 860 takana. Taas tää levo.
Ei tiedä, mitä tulee se tuli. Ihan vaan. Ei se saa koko korniini. Mä olin fiksu ja laitoin tuossa Karmin. Okei, mä laitoin tuossa Karmin sen takia, että se laittaa just Karmin puolustukseen. Toi saapun turnin alas, jonka takia... No arvoitin eikä josta. Kyllä. Jos on level 430. Okei, mä itse sanoin lelkibarbareille itse asiassa mitään aikaan, koska mä en peränne koskaan. Joo, järki. Mun järki oli vähän kadonnut, että mä ajattelin tämän. Mä teen ennen koskaan puolustusta. Niin varmaan se on koko Karmi. Tämä on jotenkin. Tää on tosi hyvä tää rekki. Ei ole mitään hätää, kun ei mene lelkibarbariksi, että ei mitään päin. Muuten, mä saan sen ground chestin. Joo! Sinne mä halusin laittaa sen tosiaankin. Jee. Mä en haittaa, että mä häviin. Mä sain sen yhden kruunun. Kyllä oikeesti tarvitsen mun arvovit eikä mulle levulla. Tiedätte kyllä miksi. Sen takia, koska me ei tuonut näitä goblineita, jotka oli levelisiä. Goblin Zappi. Mä olisin... Zappi on hyvä, mutta mä olisin halunnut mieluummin ehkä kuitenkin arvovaltauksia paljon. Mutta toivottavasti Zappi on tosi hyvä silti. Tää nyt on tullut. Kuinkaan tästä. Mä oppaan yleensä kaiken. Mä en tiedä miksi. Mennään kokeilemaan Golem-dekkiä. Taas 8-levonen. Mitä tää on? Golem on se juttu. Mä en tiedä, että täällä on ykköslevyn näin paljon HP:tä. Siis kun mä tiesin, että se on paljon HP:tä ykköslevyn. En mä tiedä, mä luulin, että se olisi kuitenkin vähemmän kuin tuolla mitä se tuli.
Mulla tulee nää kortit taas 10 tuntia myöhässä. Me ei oo... Kyllä mä veikkaan, että me saadaan viimeistään sit tuolla golemilla alas. Mikä kohta? Mitä se? Laita golemi tänne, niin toi jos olisi. On rangi, ei vaan pyytää. Joo, me annetaan tuolle toi torni. Meillä on kovempaa tekemistä. Tuo on 3 levyinen kuplin tapoin. Golem on se juttu. Okei, toi ei niinku puolusta oikeesti Inferno Dragonia. Toi niinku Hog Rider meni tohon. Se tuli sieltä uudestaan. Vittu. What the? Näettekö te noin? Mistä toi mun kolmia Inferno on valkoinen keltainen ja tuolla mun torre. Mitä? Hei, saatiin 1 voitto. Saatiin se mun golemdekillä. Kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa ei myös tykätä videosta. Jos olette tykännyt ja tää oikeesti toimii. Kannattaa kokeilla. Koska mä en voittanut tällä mun oikealla dekillä. Mut sit mä voitin tällä. Ja muistakaa... Tää on mun dekki. Tilata kanava, jos te oot tilannut. Ja mä en laita opennaana. 90 voittoa, kohta 100 voittoa, jes. Tuliskohan siinä kuin outo chesti, vaikka joku mäkikali tai supermäkikali. En tiedä. Mä oon tällä lakkaanilla saanut yhden mäkikalin. Saiks mä silloin sen mäkikalin? En oo ihan varma. Mut nyt oikeesti nää kortit. Siis kattokaa nyt. Näistä legendarisista, mitä mä haluaisin, olisi ehkä tää on ihan OP. Ei tää ei siis tämä. Mä haluun tän. Ja tän. Ei tän. Mulla on training campista vaan kaikki epikit ja golemi. Ja poisonin kaukas. Tarvitsen arroveita. Mulla on donattu niitä. Niin eli muistakaa ihmeessä laittaa kanavatilauksia, jos te olette pelannut. Tykätkää videosta. Muistakaa kommentoida jotain mukavaa. Ja siellä kommenttiboksissa siellä alhaalla te voitte myös keskustella asioista. Mutta joo. Moikka. Mitä ne olisi siis pakko tehdä? Mennään seuraavassa videossa. Mä olin Loldo ja moikka.